Ja tervetuloa tähän ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Tänään ottelussa JYP Lukko, loppulukemat 4-1 ja liikkeelle vierasjoukkueen päävalmentajan kommenteista Pekka Virta, ole hyvä. No joo, kiitoksia. Ei ollut mitään palaa tänään, että ei annettu itsellemmekään mahdollisuutta niin kuin pärjätä tästä ja testata, että mihin tuo meidän peli riittää, että me ei oltu missä tapauksessa valmiita tämän tason niin kuin jääkiekko-otteluun ja ehkä se tosi isossa kuvassa sitten kuitenkin taas on vähän ymmärrettävääkin, että me ollaan ihan matkaa alussa ja haetaan meidän arvoja ja jonkunnäköistä identiteettiä, jos versus tuo vastustaja niin kuin pystyy sen hienosti vertaamaan, että joukko on mikä vuosia pelaa määrätyllä tyylillä tavoilla, pelaaja, huippupelaaja lähtee maailmalle, tulee takaisin ja peli säilyy ja peli pysyy ja siihen niin kuin rakentaa tuommoista ehjää suorittamista ilta toisessa jälkeen, niin tässä on niin kuin lopputulos. Ja meillä vastapainoksi sitten, niin hienoja voittoja alla ja aika vääristynyt ajatus maailma, että mitä tuleman niin kuin piti tänään. Sitten täytyy valmennus tietenkin ottaa myöskin paljon omaa piikkiä, että sitä ei saatu kyllä jakelu missään kohtaa. Ja ehkä korosti tämä ensimmäinen maali, että kyllä nyt ihan muutaman kerran näytettiin, miten se JYPin pakki lähtee sieltä viivasta kohti maaliin. Niin sitten katseltiin sekin siitä heti peli alkuun ja siitä maaliin, niin aina moraalisesti iso juttu. Mutta niin kuin mä sanoin, että ei se ole nyt ainakaan JYPiltä mitään pois ja me ollaan hiukan parempi jääkiekkojoukkue, miltä me tänään näytettiin, mutta me tarvitaan luultavasti taas mekin näitä kokemuksia ja ymmärrystä siitä, että mitä voittava jääkiekko on ja olemme matkalla, ei muuta. Kiitoksia sitten kotijoukkueen JYP ja Marko Virtanen. Kiitos. Joo, paljon puhuttiin, pystyttäisiin jatkaa siitä. Minkälainen askel otettiin tuolla niin kuin taistelupelaamisessa ja tuommoisessa meidän rytmipelaamisessa tuolla Mikkelissä ja taas joukkue pystyi jatkamaan siitä, eli että se oli niin kuin se plussa juttu ja ehkä mä näen samalla tavalla kuin Pekka, että me oltiin nimenomaan siinä alussa niin pikkasen terävempiä kyllä, että hyvä alku ja monesti se antaa suuntaa pelille ja Hyvä kokonaisvaltainen suoritus. Okei, viimeinen erä on sitten mitä oli, mutta hyvä suoritus joukkueelta. Kiitos. Kiitoksia. Sitten kysymyksiä valmentajille. Niitä kun ei ole, niin toivotetaan Lukolle hyvää kotimatkaa. Tilaisuus jatkuu hetken kuluttua kahden jyppelaajan kanssa. No niin, ja jatketaan lehdistötilaisuutta kahden jyppelaajan kanssa. Paikan päällä Jarkko Immonen ja sitten juhlakalu Kalteva. Lähdetään Kaltsi susta liikkeelle. Ennen peliä laatta käteen ja sitten heti avausmaali. Tuuletus oli sen mukaan, että juhlapelissä pitää juhlakkaasti juhlia. No näinhän se oli, että laatta käteen ja sen jälkeen laatta pusseja. Mutta ei mitään. Hienoa oli tehdä juhlapelissä maali, että niin kuin sanoin, niin voi vanhanakin muistella, että tuli onnistuttuukin siinä pelissä. Että ei ollut paineita kuitenkaan enemmän kuin muissa peleissä onneksi. No tänään oli varmaan ehjin 60-minuuttinen, mitä on Hurrikaanin utulta tällä kaudella nähty. Jake, omat kommentit siitä, mistä saatiin tämä vire tänään? No tänään pelattiin minusta aika fiksusti, ei menelty kiekkoa, että se on ollut alkukaudella vähän ongelma, että on vähän tyhmästi keskialueella menelty ja omissakin kiekkoja, ja siitä on lähtenyt aika myllyjä vastustajalle, että tänään saatiin sinänsä fiksusti pelattua, mutta ei mun mielestä vielä ihan huippupeli, mutta hyvä kuitenkin. No itselläsi ihan kohtuulliset 0+3 tänään, niin ainakin syöttö tutka oli niin sanotusti kohdillaan. No se on välillä sellaista, että totta kai olisi maaliakin kiva tehdä, mutta katsotaan, että jossain vaiheessa tulee. No sitten Kaltsi, niin jos mietitään puolustuksen näkökulmasta, niin tänään jämäkkää tekemistä niin puolustuksessa kuin hyökkäyksessäkin ja maalivahtipeli onnistui. Näyttikö oikealta, jos sanon, että pelasitte hyvällä itsevarmuudella ja
näyttää aika helpoltakin paikoittain. No joo, kyllä se, niin kuin, mutta kyllä se juontaa siitä, että justiin, ettei menetelty kiekkoja niin kuin väärissä paikoissa, että oli tavallaan koko ajan meillä se puolustusvalmius siinä meidän pelissä, että tota, sitä kautta aika paljon helpompi puolustaa, kun on kaikki jätkät oikeilla paikoilla ja ei tule sitä sakkausta siinä vaiheessa. Että siinä onnistuttiin kyllä tänään tosi hienosti, että tota, yhtenäinen peli. No tämä oli sarjan kärkikamppailu, oliko kamppailu odotetunlainen? No... Tietenkin ollaan alkukaudessa, niin ei ehkä vielä ihan semmoista, mutta mun mielestä me pelattiin ihan hyvin, että Lukko ei oikein päässyt ehkä omia vahvuuksiaan käyttämään, että se oli meiltä hyvä, että saatiin niitä, että tietenkin nyt on kova viikko vielä jatkuu, tässä on kovia pelejä tulee, että pitää vaan jatkaa saman malliin. Niin, tosta kiinni, kova viikko, nämä tuntuu, että kun tuota sarjaohjelmaa katsoo, niin olympiataako tekee sen, että kaikki viikot on aika kovia, niin pelejä riittää. Miltä se tuntuu, jos puhutaan nyt kuitenkin kaksi tämmöistä, ei nyt mitään ikärasismia, mutta vanhempia sotaratsuja, niin tuntuuko se luissa ja nivelissä ja kropassa, että pelejä on keskimäärin toi 3 viikkoa? No en mä tiedä. Itse tuntuu ainakin, että on ihan, niin kuin, ihan kiva päästä pelaamaan koko ajan. Että tota, mieluummin niin kuin, reenattaisi sitten kovaa. Että tota, siinä koko ajan pääsee se rytmi kuitenkin löytyy itselle mukavammin siinä vaiheessa. Sama homma, että kyllä tälle vanhemmin tykkää, että pelaani pysyy tatsia lämpimänä siinä, niin ei se mua haittaa ainakaan. Onko sake muuten kuinka iso ero, jos vertaa Sveitsiin, niin tässä ottelurytmissä ja ottelutemmossa, mikä nyt liigassa on? No en tiedä, totta kai siellä pelattiin oikeastaan, kun 10 peliäkin on loppujen aika paljon vähemmän, kun siellä pelattiin vain 50 peliä ja sitten aika paljon viikonloppuisin vaan, että totta kai täällä mennään vähän tasaisempaan tahtiin. Mutta pelin temmossa ehkä tuntui, että siellä välillä oli kovempi tempo kyllä, kun mennään aika kovaa päästä päähän. Ja täällä on ehkä vähän sitten enemmän vääntämistä ja täällä on ainakin itselle vähän, että sään linja on vähän löysempi, saa vähän enemmän pitää kyllä kiinni ja kahvata. Että siellä oli tosi tiukka linja, että se toi sitä vauhtia ja semmoista peliä, että täällä on vähän enemmän vääntämistä ja kääntämistä sitten. No sulta nyt on tätä turha kysyä. Tätä. Niin, vastaan nyt jotain, jos siltä tuntuu. Lehdistötilaisuuden loput, älä vastaa. Olisin vastannut jotain. Lehdistötilaisuuden loput on tällä kaudella ollut hyvin mielenkiintoisia. Tämä ilta ei tee poikkeusta. Seuraavan kerran lauantaina vastassa Turun Palloseura ja sieltähän tulee muuten sitten Erik Perriniä ja muita kumppaneita Jykylään kylään, joten eiköhän panna mökki täyteen. Liput myynnissä jypliiga.fi, hae omaasi ja sarjakärki jatkaa silloin taistoa.